Morjesta kaikille, tervetuloa Mönkijävarikon YouTube-kanava. Uusimman videon pari ja tällä videolla keskustellaan pikkusen hyödyllisistä, näppäristä vinssin tarvikkeista. Eli semmoisista pienistä jutuista, millä sä teet sitä mönkijän vinssin käytöstä ja vinssaamisesta paljon miellyttävämpää ja paljon turvallisempaa. Ja lähdetään liikkeelle testivoittaja. Mönkijävarikon testivoittajasta. Eli tää Dynise Duxin 7.5. 5 millin 15 metrin naru on meidän puolesta julistettu maailman parhaaksi vinssinaruksi, koska tämä on meidän mielestä maailman paras vinssinaru. Ja eihän täällä yleensä hirveästi kakkaa puhuta. Tää on tosissaan käytössä kaikilla harrastajilla, tää on kaikkein myydyin vinssinaru ihan sen takia, että tää kestää paljon paremmin kuin mikään muu vinssinaru. Ja sitä me on testattu jo vuosikausia. No sitten hypätään pikkusen sinne vinssivarusteiden puolelle. Asia mitä moni ei mieti ja ajattele, mutta vinssin koukku. Tässä on aika lailla se normaali koko ja tässä on sitten tämä isompi koko. Ja miksi ihmeessä minä ja tosi moni muu on vaihtanut tämän isomman koukun? On sen takia, että ensinnäkin aina kun te ajatte maastossa, niin teille tulee olla mukana puunsuojaliina, joka viritetään puun ympärille ja suojellaan sitä puun kaarnapintaa, ettei se puu kaarna vahingoitu siitä vinssivaijerista tai narusta, koska sen jälkeen se puu kuolee. No nyt kun halutaan käyttää tämmöistä pientä, eli sitä standardikokoista vinssikoukkua, niin tännehän aika nihkeästi mahtuu kaksi kertaa tämä vinssiliina. Se menee sinne, mutta sitten jos kuvitellaan, että siinä alkaa olla pikkusen suomuhjua, mahdollisesti lunta ja jäätä, niin tätä isompaa on huomattavasti kivempi käyttää, koska tänne sopii helpommin nämä vinssilinan päät. Eli siinä tulee se käyttömukavuus. Ja kyllä silloin, kun mä ensimmäisen kerran laitoin omaa niitä isomman koukun, niin mietin, että onkohan tää nyt niin merkityksellinen juttu. Vaan enpä kyllä nykyään enää vaihtaisi tuohon standardikokoiseen takaisin. Mihinkään muuhun tää ei vaikuta. Toki isompi on aina vähän kestävämpi. Komponentit on vähän kestävämpiä. Valurauta on vähän paksumpaa. Et sen puolesta kestäviähän nämä on verrattuna niin pienempiin. Mutta ennen kaikkea se käytännöllisyys. Ja näitä vinssilinjoja löytyy erilaisia. Tämä violetti on se halvin malli. Sitten löytyy tätä Moosen keltaista mallia, joka on pikkusen näppärempi käyttää. On vähän hinnakkaampi, muutama euro kuin tuo violetti. Mutta sitten taas on jotenkin semmoinen jäykempi kautta sulavampi käyttää tämä keltainen liina kuin tämä violetti liina. Mutta tässä näitä on eri paksuisia, eri pituisia saatavilla. Normaalisti linkit tuotteisiin tuossa video alla. Eli Mönkijävarikon verkkokaupastahan näitä saa. Ja tuo Dynise Duxin vinssinaru. Kun sulla seuraavan kerran tulee aiheelliseksi uusia vinssinaru tai vaijeri, niin otatko tää kokeilu, jos et ole vielä kokeillut. Lupaan, että pety. Hei, kiva, kun katselit tämän videon tämmöistä yleisemmistä vinssitarvikkeista, mitä pitäisi olla kaikilla mukana. Eli puunsuolien liinat aina mukana ajossa, jokaisessa mönkiässä. Ei tuhota maanomistajien puita, ne ei tykkää siitä. Hei, kiva, kun katselit tämän videon. Nähdään seuraavalla videolla, se on morjentes. Joo, isompaa koukkua pelipojia ja tytöt.